Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaista ja ehdottoman oikeat mielipiteet. Ootko koskaan miettinyt, millaista sotaa mahtaa oikeasti olla? Se tuski on pelkästään elokuvia, sankaritarinoita ja uljotta ja rohkeutta ja pyyteetöntä epäitsekkyyttä, vaan ehkä ennemminkin semmoista kuolemanpelon sävyyttämää rujoa selviytymistaistelua, joka rampauttaa onnekkaimmatkin sinne joutuneet joko henkisesti tai fyysisesti. Suuri osa meistä sota joutuessaan tuskin jäisi historiankirjoihin minä vuolaasti juhlittuna sankarina, jonka rintaa koristaa kunniamerkit. Ehkä just nää osit se onneton, joka vuotaa kuivin taistelukentällä valtimo auki repineen luodin aiheuttamaan verenhukkaan, tai ehkä just nää jäisit alakynteen vihollisen kanssa lähitaistellessa ja sut hakattais hengiltä puukoja nyrkeen. Ehkä just nää olisit se sotilas, joka osuma saaneessa miehistökuljetusvaunussa ovia auki riuhtoessaan tajuaa palavansa hengiltä muutaman sekunnin päästä. Vai olisikohan nää se onnekas, joka tulee sodasta takaisin siviiliin ilman käsiä tai jalkoja tai ilman kaikkia neljää? No, sun ja mun onni on kuitenkin se, että kukaan meistä ei voi enää olla se eurooppalainen talonpoika, joka aikoinaan käveli kuukausi tolokulla koko silloisen tunnetun maailman läpi, vaan tullakseen teurastetuksi esimerkiksi Teutoburgin metsässä tai kuollakseen Konstantinopolin muurilta ammuttuun nuoleen. Maailmanhistorian taistelukentät on täynnä unohdettuja miehiä ja poikia, jotka joskus otti tulevaisuutta yhtä toiveikkana kuin sinäkin. Ja sotien haudassa makaa miljoonia tapettuja, raiskattuja tyttöjä ja naisia, jotka joskus eli yhtä huoletonta ja toiveiden täyttävää elämää kuin me kaikki tänään. Nämä on niitä satoja miljoonia sodan takia keskenjääneitä elämäkertoja, joita ei koskaan kirjoitettu loppuun ennen viimeisiä tyhjiä sivuja. Siksi mä ihmettelenkin, miksi Suomessa sotimista ja sodan kauhuja käsitellään niin merkityksettömän olosina ja triviaaleina pikkuongelmina, että maanpuolustusvelvollistenkin oletetaan seuraava sokeasti mitä tahansa käskyjä, vaikka varmaan kuolemaa. Viimeisin tunteenpurkaus kuultiin puolustusministeri Jussi Niinistöltä, jonka ääliömäiset kommentit reservikarkureista todennäköisesti aiheutti enemmän hallaa maanpuolustustahalle kuin mikään valtio, johon ulostulo vuosikymmeniä. Toisin kuin puolustusministeri Niinistö tuntuu kuvittelevan, niin meidän maanpuolustuksen uskottavuutta ei nakera kutistuva reservi, vaan Niinistön kaltaisten poliitikkojen kyvyttömyys ymmärtää niitä yksilökohtaisia motiiveja, joille koko maanpuolustustahto rakentuu. Toisekseen, maanpuolustusvelvollisuus koskee ihan meitä kaikkia suomalaisia reservistatukseen katsomatta, joten siihen nähden Niinistön kommentti reservistä poistumisen ja maanpuolustuksen välisestä kytköksestä tuntuu lähinnä Sven Tuuvo-taso ammattitaidottomuudelta. Myös Reserviläisliiton toiminnanjohtaja Olli Nyberg osoitti ymmärtävänsä ihmisten motivoinnista ja johtamisesta yhtä paljon kuin sikaa satelliiteista, heristäessään verbaalista keskisormea niin asevelvollisille kuin reservistä poistuvillekin. Henkilökohtaisesti mä pidän tätä ikävänä sen takia, että mä oon pitkään miettinyt reserviläistoimintaan liittymistä, mutta Nybergin kommenttien myötä mä oon tullut siihen tulokseen, että mulla ei ole aikaa uhrattavaksi järjestölle, jonka toiminnanjohtajan pää on noin syvällä omassa perseessä. Toki esimerkkien lista jatkuu pitemmällekin menneisyyteen. Esimerkiksi vuonna 2015, silloin reserviläiskirjeiden lähettämisen aikaa, Raimo Ilaskivi otti asiakseen romantisoida sotimista ja syyllistää heitä, jotka uskaltaa kyseenalaistaa maanpuolustuksen ehdottoman mielekkyyden. Toisaalta, tuolloin osa suomalaisista otti oikein itteensä, kun eivät kuulu siihen nostoväen kermaan, joka pääsee kokemaan sodan kauhut ihan ensimmäisten joukossa. Tuolloin myös puolustusvoimista muistutettiin, että maanpuolustus ei ole vapaaehtoista, vaan rintamakarkurit tullaan hakemaan rintamalle vaikka maailman ääristä. Epäselväksi jäi vaan se, kuinka kustannustehokasta esimerkiksi hieman pyylevä suupalti, lähimmäistensä hakkaamisessa kunnostautuneen B-luokan artistin tai oikeastaan kenenkään muukaan turkulaisen raahaaminen ulkomailta rintamalle oikein mahtaa olla. Myös Helsingin Sanomien kirjeenvaihtaja Anna-Mari Sipilä nationalistisessa fantasiassaan kyseenalaisti kaikki muut vaihtoehdot paitsi rintarottingilla rintamalle marssimisen todeta, ettei maanpuolustus ole valintakysymys. On vähintäänkin röyhkiä vaatia nuorempia sukupolvia luopuun omasta tulevaisuudestaan tai haaveistaan tai jopa elämästään kunnioittakseen jonkun 100-vuotiaan ukonrähjän tai jonkun sotakenttien glooriasta fantasioivan nationalistin tai
ulkomailla asuvan, asevelvollisuutta suorittamattoman toimittajan kansallistunteen värittämiä ihanteita. Millä moraalisella oikeudella nuoria suomalaisia syyllistetään siitä, etteivät kyseenalaistamatta ja ehdottomasti asetu hengenvaaralliseen tilanteeseen, jossa nämä käpykaartilaisista ja rintamakarkureista napisevat kriitikot ei ole itse koskaan ollut, eikä itse koskaan vaarassa joutuakaan? On ihan pakko kysyä, että onko tämä maa oikeasti puolustamisen arvoinen, jos ne maanpuolustajat täytyy kriisin puhjettua käydä hakemassa ulkomailta ja pistettävä väkisin ruotuun? Vastoin yleistä luuloa maanpuolustus kuitenkin nimenomaan on vain valintakysymys, koska ketään ei siihen hommaan voi kuitenkaan pakottaa. Toisin kuin puolustusministeri Niinistö kuvittelee, niin maata voi jättää puolustamatta nimenomaan siitä syystä, ettei vaikka satu huvittamaan, joskin reservistä poistumisen syyt on varmasti huomattavasti monitahoisemman. Ja just siitä syystä Suomen valtio, johon tulisikin keskittyä miettimään, että miten maanpuolustamisesta saadaan tehtyä mielekäs vaihtoehto heille, jotka ei löyä esimerkiksi kansallismielisestä paatoksesta tai ministerin mahtikäskystä hyvää syytä laittaa omaa henkensä vaaralle alttiiksi. Asettakapa ittenä vaikka korkeasti koulutetun ja kielitaitoiseen suomalaisen nuoreen saappaisiin. Venäjä hyökkää tässä skenaariossa huonosti varustautuneeseen ja sotilaallisesti liittoutumaan Suomeen, jonka mahdollisuudet puolustaa omaa suvereniteettia jotakuinkin Itä-Ukrainan tasolla, eli käytännössä täysin olemattoman. Vaihtoehtona on siis ottaa perhe ja vie se ulkomaille turvaa, mistä löytyy kyllä tietysti korkeakoulutetulle ja kielitaitoiselle nuorelle töitä ja uusi tulevaisuus. Tai vaihtoehtoisesti voi pistää henkensä vaaralle alttiiksi sotimalla täällä Suomessa sotaa, joka on takuu varmasti hävitty. Minkä luulet olevan se todennäköinen vaihtoehto tässä tilanteessa ja mihin suuntaan luulet vaan kallistuvan tai jatkuvan verbaaliseen silmille sylkemiseen vittuiluun ja keskisormen heiluttelun takia? Kaikkia yksilöllisiä maanpuolustustahtoon liittyviä osatekijöitä on tietysti täysin mahdotonta luetella, mutta mulle henkilökohtaisesti ainakin yksi suurimmista kannustimista olisi se, että sen konfliktin voittaminen olisi edes teoreettisesti mahdollista, ja se ei tällä hetkellä ole mahdollista, koska Suomi ei kuulu NATOon. Näin siis siitä huolimatta, että toisen maailmansodan juoksuhaudoista, menneiden sukupolvien sotamenestystä glorifioiva puolustusministeri ja asevelvollisuudesta, mitä mieltä tahansa. Valtiovalla on päätöksillään myös luotava Suomeen semmoinen oikeudenmukaisuuden ja mahdollisuuksien ilmapiiri, joka kannustaa tarttumaan maanpuolustukseen vaihtoehtona sen sijaan, että kenen tahansa suomalaiseen oletetaan hyppäävän minkä tahansa luodin eteen, kun valtiovalta vaan sormiaan napsauttaa. Suomalaisten maanpuolustustahon vähenemiseen syyllinen löytyy ensimmäisestä peilistä, johon tämän nykyisen poliittisen järjestelmän luoneet sukupolvet sattuu kattoon. Tämä kannattaisi piettää niin vanhempien sukupolvien kuin valtion päämiesten kuin muidenkin maanpuolustuskeskusteluun osallistuvien muistaa. Tämä tiedoksi eritoten nuorempien sukupolvien suulla säkkiä kirjoittavalle perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soinille, jolla ei ole minkäänlaista vaaraa joutua taistelemaan niin helvetisti, vaikka Suomeen kohtaisi minkälainen kriisi tahansa. Maanpuolustukselle täytyy olla joku perusteltu hyvä syy, ja mun mielestä on aivan äärimmäisen huolestuttava, että nykyinen valtiojohto ei laskevan maanpuolustustahon eessä pysty vetoamaan mihinkään muuhun kuin lakikirjattuun pakkoon. Jos jaksoit katsella tänne asti, niin oletettavasti tämä video resonoi sinussa jollain tavalla, hyvässä tai pahassa. Jos näin on, niin muista painaa peukkua ylös tai alas, muista jakaa sosiaalisessa mediassa ja muista ehdottomasti tilata tämä YouTube-kanava ja tuu vaikka Facebookiin jatkaa juttelua. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro!